Museoviraston valokuvaaja Soile Tirilä. Kerro tarkemmin, mitä vaatii arkkitehtuuri- ja interiöörikuvaus? No, tietysti se lippuu vähän hyvin paljon kohteesta. Työkohteet, mihin mulla on mahdollisuus ja kunnia mennä, niin vaihtelee ihan siis pienistä Seurasaaren yksittäisistä rakennuksista tällaisiin isoihin arkkitehtuurikokonaisuuksiin. Voi ajatella, että kuvauskohteena voi olla vaikka koko Senaatin tori niin kuin laajassa mittakaavassa. Ja sitten riippuu siitä, tehdäänkö sisäkuvausta vai ulkokuvausta, mikä on vuoden aika ja niin edespäin. Et siihen sisältyy aika paljon sellaista niin kuin valmistautumista ja kohteesta täytyy tietää. Ennakkoon aika paljon ja sääolosuhteet vaikuttaa siihen. Ja sitten tietysti arkkitehtuurikuvauksessa niin myöskin tekniikka on hyvin erilaista. Ajatellen tällaista niin kuin ihan yleisluontoista kuvausta siihen verrattuna. Interiörikuvauksessa tavallaan ajatellaan, että se hankaluus tai se haaste sen interiörin tekemisessä on ensinnäkin valaistusolosuhteiden niin kuin hallinta, koska esimerkiksi niin kuin interiöriössä on usein niin kuin tummia pintoja, varjoisia paikkoja ja niin edespäin, ja sitten on isoja ikkunoita esimerkiksi, ja keinovalon ja päivävalon niin kuin yhdistäminen ja sen balanssointi on usein aika hankalaa. Eli yllätys sisäkuvauksessa miltei niin kuin se ulkona valitseva valaistusolosuhde ja säätila onkin aika ratkaiseva sille, että miten hankalaksi tai haasteelliseksi se kuvaus muodostuu. Ja sitten tavallaan sellainen, mitä mä aina yritän niin kuin tehdä, on se, että se interiörin karakteri säilyy. Eli sinne ei siis pusketa liikaa keinovaloa esimerkiksi, jolloin se fiilis niin kuin siitä interiöristä häviää. Ja sitten tavallaan niillä arkkitehtuurin valokuvauksen niin kuin tekniikan sallimissa rajoissa niin mahdollisuutta niin kuin ikään kuin, että sallin sen katsojan niin kuin katsoa sitä kuvaa niin kuin hän olisi hetkeksi päässyt siihen huoneeseen sisään. Ja se on nimenomaisesti se tavallaan se haaste ja se clue, joka niin kuin mua aina innostaa. Niin kuin, vaikka se tekniikka ja ne systeemit, relet ja lamput ja roikat ja niin kuin ne tekniikka ja tämmöiset niin kuin käytännön, mitä niin kuin jalkatyö ja lihastyötä pystyy siinä tekemään, täytyy tehdä ennen kuin olet siinä tavallaan tilanteessa, että pääset sitä nappia painamaan ja se on sitten siinä. Niin tavallaan joka kohteessa on kuitenkin se, niin kuin, että miten katsoja kokee tämän ja miten hän pääsee ikään kuin siinä kuvan välityksellä kurkistamaan sinne sisään, sinne tilaan. Kiitoksia haastattelusta, Soile Tirilä. Kiitos.